ensimmäiset tunnelmat, hämän kultamitali jo kaulassa? En tiedä, ensi oli ihan jäätävä hieno fiilis, mutta aika tunteelliseksi vetää nyt. Ihan käsittämätön määrä tehty duunita eteen ja en tiedä. Tunteelliseksi vetää ihan törkeä, hieno ryhmä ja ansaittiin voittaa. Oltiin mun mielestä koko finaali parempi joukkue. 2-0 Vihulainen johtaja ei haitannut yhtään. Oltiin mun mielestä silti sen jälkeen oltiin paljon parempi joukkue kuin vastustaja. Ja en tiedä, ei kauheus, jos mennään Ruotsiin vastaan pilkuilla. 70 peliminuutin jälkeen ei voiteta, mutta me teki jokainen maali. Ja Jape pelasi yhden pelin ja otti 2 pilkkua kiinni ja näytti minkä takia on jengi. Jäätävä porukka. Taisit itekin vetää rankkarit. Tärisikö kädet? Ei oikeastaan, mietin vaan päässäni, ettei tänne mitään vellihousuja valita. Ylipäätään koko turnaukseen, mutta tommoseen paikkaan sitten vielä laukomaan. Tiesin, että kantti kestää, se olisi eri asia, että ottaa veska kiinni vai ei, mutta nyt lähti aika kovaa ja meni aika peltosen vielä, niin meni maaliin. Miten näkisit tänään, mikä sitten oikein rankkareille mentiin, mutta missä asioissa te onnistutte parantaa, että pelasitte noin hyvän pelin? No, mun mielestä me tultiin peliin hyvin, että siinä oli heti alkuun, tuomarit jätti vielä tämän pilkun, mikä olisi kuulunut tulla Pete oli läpi. Sen jälkeen petrattiin mun mielestä tosi paljon ihan ylipäänsä. Kaveri sai alkuun vähän vastahyökkäyksiä, mutta lopussa ei oikeastaan enää ollenkaan. Paitsi Nissoni toki oli läpi, mutta veti katsomoon. Ja en tiedä, mun mielestä me oltiin vahvempi koko ajan. Voitettiin 2 kamppailua ja haluttiin voittaa tämä peli. Kaveri vähän pelkäsi. Ennen finaalia asti niin te olitte pelannut ihan ok. Hyvää suorittamista. Tapahtuiko jotain ennen finaalia, että saitte vielä tämmönen fiilis ja hyvä peli ladattiin? Kyllä se riittää, kun katsoo ennen peliä äijii silmiin. Kaikki on tehnyt ihan käsittämättömän määrän duunia, paljon uhrauksia. Ja nyt tossa kiitos seisoo. En mä tiedä, hieno äijä, hyviä pelaajia. Terveisiä vaan pääkallon kommenttiosastolle, että meidän pitikin voittaa tää peli. Terveisiä sinne vaan. Liedon poika on täällä Tepsin kautta ja SSV kautta nyt sitten Eräviikingeissä ja täällä maailmanmestarina, niin osasitko vähän nuorempana salibändin Jannuna haaveilla tällaista? No en todellakaan. Ensimmäinen unelmien täyttymys oli Junnukulta 2011 ja sen jälkeen nyt on tapahtunut jonkin verran kehitystä ja menty koko ajan eteenpäin ja nyt ollaan tässä näin. Tämä on isoin asia, mitä mun elämässä on tapahtunut, että mä saan edustaa tätä maata ja pukea tämän paidan päälleni ja nyt vielä voitettiin, niin mikäs tässä on.